Tervehdys kaikille. Nyt on vähän uusia audiosysteemiä. Kommentoikaa vähän ääniä nyt tässä suoraan ääninauhurin kautta. Ja nyt tässä nyt on jokereiden peliä. Nyt se oli Salavaa Ufaa. Jokerit jatkojen voittojen tiellä, eli 3-0, eli siellä vieraat hallitsivat. Tämä on vähän nyt kuvia tosta itse pelistä. Jokerit oli jälleen Ufassa ja oli jälleen voitokas. Ufassa otti kaupungissa pistepotin jo viidennen kerran peräkkäin. Janis Kalli oli suurin sankari tolppien välissä. 30 torjuntaa. Tää on vähän tossa. Mä en tätä peliä edelleenkään, mä en nyt pysty kattoo, mitä se VPN hankkii, mutta vähän kuvaa koostetta tossa ja tossa. Näkyy kuvista vähän, että siellä on kuvista näkyy, että siellä on hyvin tämmönen räväkkä peli ja sit siinä on röyhkeyttäkin on tossa pelaamisessa, että tälleen niitä pystytään voittamaan ja oman päädyn sekä vastustajan päässä pelaaminen on erittäin hyvä ja laadukasta silloin, että tässä niin kuin näkyy jo, että just tämmöstä pelaamista pitäisi enemmän vaan tämmöstä olla, eikä toivon vähän torpeen tätä maskeakin käytetään tosi paljon, että joo, siinä on kyllä torjunta kunnon oikein tämmönen. Mennään itse sen peliin mennään nyt sieltä, katsotaan joo. Kalnis nolla siis Salavan Julavin, olimme epäitsekkäitä. Jokerit jatkojen vahvoja esityksiä viiden pelin vieraskiertueen. Kolmannessa kamppailussa kaatamalla Salava Julavin Ufan luvuin 3-0. Uva-areenassa on muodostunut Jokerille mieluisa vieraskaukolo, sillä edelliset neljä peliä olivat päättyneet helsinkiläisen voittoon perjantainen. Joulukuun ilta ei muuttanut trendiä, sillä punakeltaiset olivat jälleen todella vakuuttavassa iskussa. Janis Kalnin oli voiton takuumies torjumalla. Torjuttuaan 39 kertaa illan aikana Salava hyökkäys tiedetään vaaralliseksi, mutta latvialaistorjuja onnistui kenttäpelaajien avustuksella pitämään jokeri maalin puhtaana. Kallis antoikin ison kiitoksen koko joukkueelle. Näin pitää jopa. Hyvä maalivahti tarvitaan, että voidaan voittaa pelejä, että eihän se, tai joukkueurheilussa, niin ei ole yksittäisiä henkilöitä, että tietenkin jos otetaan yksittäisiä henkilöitä lutaan kaivaa, niin sitten tietysti Ilja Kovatsku esimerkiksi ja tämmöisiä niin kuin Mamin ja tämmöisiä, niin on erittäin lahjakkaita, jos ne päästään yksinään kiekon kanssa, niin se tietää aika tuhoisaa jälkeä, jos sille ei ketään puolustajaa, että se on siellä verkon perukoilla sitten se kiekko. Teki iso kunnia tämmöisille pelaajille, että lahjakkaita pelaajia, että ei yhtään paikkaa vaan antaa tämmöisille pelaajille. Kenttäpelaajat olivat tänään todella epäitsekkäitä ja sitä saimme hyvän sykkeen koko pelin ajaksi. Teimme pieniä asioita hyvin ja tärkeintä oli nimenomaan se, että me missään kohtaa olleet itsekkäitä, Kallis sanoi.
Teimme hyvää työtä maalin edustalla, vaikka olikin joitain hetkiä, kun en nähnyt kiekkoa. Salavat pelaajat olivat vahvoja maalin edessä ja voittavat paljon irtokiekkoja yleensä, joten ei ole helppoa pelata heitä vastaan, hän jatkoi. He tekivät hyvää työtä tänään, mutta me hieman parempaa ja voitimme. Jokerit siirtyi 1-0 johtoon avauserässä ylivoimalla, kun Alex Brandt-laukaus kimahti vastustajan pelaajan kautta verkkoon. Toisessa erässä vieraat karkasivat 2-1 hyökkäykseen, jonka Jornan päätti maaliin. Veli-Matti Saviniaisen lauottua ensin tarkoituksella amerikkalaisella makoisan irtokiekon. Toinen maali oli loistava. Esimerkiksi epäitsekkyydestä Savinaisen syöttö patjan kautta. Ja siitä 2-0 maali. Se oli valtava iso hetki tässä ottelussa, Kalnis kuvasi. Kolmannessa erässä jokerit tappoi 3 rangaistusta puhtain paperein. Isäntien lyödessä päätään seinää viimeisen naulan arkkuun lyötiin Salavan hyökätessä ylivoimakkaasti ja näin. Mikäs tämän datan nyt vaikeita? Schroeder ja Niklas Jensen päättivät Saminaisen avauksesta karkuun Jensenin isku osumaan ja samalla päättyi tanskalaisen 10 pelin maaliton putki. Se on aika pitkä putki, kun saanut semmoisen katkaistua tossa, että aika hyvä tossa. Niin. Ja tämmöisiä pelejä pitää saada enemmän, tämmöisiä niin vaikeita pelejä. Niitä on niin playoffeissa hyötyä ja muutenkin sitten kauden, että on tuonut joukkueeseen itseluottamusta ja että pystytään voittamaan. Oli kova taistelu. Tiesimme, että huippujoukkue on yksi sarjan parhaita, on vastata aika puolustamisesta. Tämä peli meni, mutta tehtiin tärkeä ylivoimamaali. Kestettiin alivoimat ja Janis oli takana viimeisenä lukkona upeat 2 pistettä. Päävalmentaja Lauri Marjamäki tiivisti. Jokerit päätti vieraskiertueen Kazakstanissa 2 ottelulla ja sunnuntaina ja maanantaina vastassa on idän kärkikamppailut Aspar. Joo, siinä se on nyt sitten, että muista mitenkäs ne jokerit ja seuraavat pelit olikaan. Taas tuon loppuun vähän niitä. Joo, siis se on nyt on Kazakstanissa. Siis nämä on Kazakstanissa pelataan siis 2 ottelua. Tästä on ne otteluohjelmaa, että vähän erikoinen. Siis jokeritan pelaa tosin Kazakstanissa. Mutta se on aika hassu sikäli, että siis 2 ottelua pelataan Kazakstanissa, joita siis kotijoukkue isännöi toista ottelua. Mutta sitten jokerit on merkattu seuraavan peliin. Seuraavalle päivälle isäntäjoukkoon. Jokerit isännöi siellä Kazakstanissa. Kun tämä on täysin siirretyistä peleistä. Tähän ei saatu Harppal-areenalla sopivaa aikaa, niin se on nyt näin ratkaistu tämä ongelma. Että siellä mä jokereilla on sitten niin kuin kotipaidat vissiin mukana ilmeisesti joukkueen. Varmaan ottanut, että pistää vaan kotipaidat päälle. Ja maamelaulu kuullaan sitten niin kuin viimeisenä, että sen verran sitä oli vastaus 26.12. sitten seuraava kotiottelu, mutta katsotaan pystyykö sitten siinä ottavatko yleisöä. Mä oon itse kyllä lomalla silloin, mutta analyysi varmasti tossa. Ja joo. No, tässä näkyykin, että tää pelataan tuolla. Joo.
Joo, mutta ei se enempää, että koko ajan parannellaan ja katsotaan, että mitä sitten voidaan noita, tälleen voi analysoida ja kanavaa tilaukseen ja jakamaan näitä videoita ja mutta miten tuo korona tuosta pahenee, että vaikuttaa tähän meidän työhömme, niin kuin huomaatte, että se niin kuin se auttaa, kun te tilaatte kanavaa ja mutta tästä nyt eteenpäin sitten, että seuraavan videon parissa. Moi.